Mä teen vaan työtäni, ei tässä mitään. Niin, minäkin tein jo. Tai itse Joo. asiassa kysyin vaan häneltä hänen Niin oliko sulla työnteostaan. jotain asiaa? Joo. Vähän Tästä teidän kyseenalaistanut tässä sun toimintaperiaatteita. konfliktista. Mitä mä oon tehnyt nyt? Tossa aikaisemmin. No ei sun varmaan tarvi mua liikennepysäytyksessä alkaa homoks huutelemaan. En mä tiedä, onko se nyt niin haukkumasana. No en mä nyt tiedä, tarviiko sitä käyttää siinä kaikkien nähden. No Plus. Hetero, hetero. Plus. Anteeksi. Väärä. Väärä sana. Plus. Mä millään Väärä tavalla... Mias. Väärä mias. Millään tavalla ei ollut tarkoitus olla mitenkään tuossa asiassa provosoida, mutta nähtävästi meni taas saman tien niin kuin sitten olla... Onko? Löytyykö? Voitko puhua vähän kovempaa, kun mä en mennä kuulla sua? Ai perhana. Niin, voitko puhua vähän kovempaa? Sä et voi tosta heti jatkaa, että meppäs toi takas makoille tänne maahan sä lennät portaa taas, niin et sä heti kyllä nousi sit jatka matkaa. Siis... Niin menehän nyt sinne vitun putkaan. Turpa kiinni itse näin. Vähän kyllä ehkä kaduttaa, että ammuin. Ei mennyt hyvin. Ois te edes ottanut sen haastattelun ja sanonut sitten, että ei oteta. Kun miten sä sen halusit tänne vähän strippariksi? No niin, kun se koko ajan tulee kyselemään. Hoida se sitten vittu. Yhtä niin, lailla... en ole rekrytointi. No, mutta sä oot myös rekrytoinnissa. Mitä sä mulle rupeat huutamaan? Sä, niin no, oot sinäkin. Sä olet, no niin, no, mä oon vittu sitten täällä. Sä oot kyllä idiootti. Ai mä olen idiootti. Sä sen vittu halusit. Joo, hyväksytään se hakemus. Mitä helvet? Puhelin soi. Pysy, tiputa se ase! Moro. Pidätetty. Epäiltynä poliisimiehen murhasta. Tai itse asiassa taposta tällä hetkellä. Tee työvuorosta, tulee sitten takas kurjassa. Perkele! Opettele olemaan, saatana! Saatana! Saatana, opettele olemaan! Vittu! Oi, anteeksi. Saatana! Oi, anteeksi. Me vähän kauemmas. Mä avaan tosta, katsotaan sinua. Sitä. Ota yks! Perkele! Noin saattana! Noin! Noin saattana! Noin! Noin! Mene maahan saattana! Mene maahan! Ui! Mene maahan! Mitä sillä tapahtuu? Ei mitään. Toistaiseksi rauhan listaa. Koitin tonne... Mikä toi? Kultajaskari. Kaikki ok. Mitä vittua? Masa, onks kaikki ok? Halo, kaikki ok? Ryöstetään tässä poliisiasemaa edessä. Kuitti. Tulos. Onko ryöstäjät vielä siitä? On. Mitä vittua, älä vittu. Älä kuus sulke hetkeks radio. Mitä vittua? Yksi kohde maassa. Toinen maassa. Kaikki maassa. Hasane. Joo. Vittu! Vittu, poviitit on! Mä viotte mun ilman mitään vyytä pois poviitit! Mä en tehny mitään! Rauhoitu. Mä en tehny mitään ja mut pottittiin poviitit. Jaha. Tatana. Ja Ahonen siirtyy offroadiin pakoon. Jokinen ohjelija. Sillä jää kohta jokissa. Neger. Ei mitä! Mikä tippu? Muro. No olisiko nyt aika herätä? Mauri.
Kuulostiko toi siltä kaverilta, kenen kanssa sä puhuit puhelimessa? Kyllä. Noniin, se on se sitten. Oi, ammuta! O3 tulee. Adamin sijainti kaikki. Adami, onko kaikki ok? Oh. Mikäs ampuja? Se on yläpadolla. Tai ylhäällä tuolla vuoren päällä. Kuitti. Yksin nähtiä. Kuitti. Joksa karku? Tuli vapaa. Jäi! Sieltä. Herran jumala, mitä täällä on tapahtunut? Vammanen. Vittu sä oot vammanen. Kun en mä vittu. Tuossa kype. Joo, ei mitään. Älä kuole nälkä. Pitääks täällä syödä? Juu. Voi. Voiks me olla koira? Et voi. Maksaako tää jotain? Mitä? Siis... Kine? Moro. Täällä on Nikkebobi. Moro. Moro. Morjesta. Kato Arttu, mitä vanha kuoma. No niin, morjesta. L8 ilmoittautuu vuoro. Moro karku. Minkä takia? No ihan tarpeeksi hyvä syy. No mikä se syy on? Mä en sano jatkaa vittu rekalaa ja... Okay. Niin se on sit syy varastaa poliisiauto. No, tässä tapauksessa kyllä. Ui vittu auto! Ai saatana! Ajo, ajo! Mäkin ihmettelen varmaan, että mitä vittua. Äkkiä nyt sinne perin. Ai, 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 konti! Viski! Oi, meillä on auto vieläkin tulessa! Oi, oi! Pysy! Ei taidu olla... Varmasti lähtee asiaan. No niin, jos mene muualle. Tulepa tänne näin, niin vitsi pahoittelu. Vittu. Mitä? Menetkö nyt? Mitä sä sanoit? Anna olla, anna olla. Mitä sä sanoit? Vittu, kun tää vitun paska katkaisee aina ton vitun Discord. Kuppajumi. Tiedät, kun käynnistää peliin, niin se aina... Anteeksi. Niin kun toi aina katkaisee ton Discordin puheen. Mikä? Antti Tuiskusta. Entäs bändi tehdä? Tykkäis niin, katsoa tommosia öljyttyjä miehiä. Poliisibändi. Mitäs sä Esko saat soittaa? Miehet sinisessä. Triangeli nyt ainakin lähtis tälleen saman tien. Lentäkää levää. Nokkahuilu lähteekö raalakkaasti? Nokkahuilu soolo. Tää on sitten patakattilakin aika kova. Ja mitähän se A-peli osaa soittaa? Suuta saa ainakin soittaa. Mä olin just sanomassa samaa. Sitä mäkin menin. Tarkistan henkilö. Mikä tilanne? Näyttääks pahalta? No voi haana, taas jäi kaikki kontsaat vai? Tarviiko kukkaa ensihoitoa? Anna sitä hyvää. Pysäyttikö ne? Joo, vetivät ylös tonne sisälle. Kattokaa etuovi. Poliisi, niin kädet ylös, kädet näkyville, jos aseita näkyy, me ammutaan. Tuli avattu. Kaks maas katol. Mikä tilanne? Hän lysi OK. Yks osuttu ihan vitusti.
Mä otan staserin. Asa maas. Kaikki maas. Jaha. Älä syytä, se on tränkki. Et voi ajaa maastoon tällä autolla. Support! Ai. Mitä vittua? Häh? Mä luikahin alaspäin. Ro. Sitten ootte sitten kahdesta. Oi. Mauri vielä. Mä tuun. Okei, me katsotaanko sä tuut pulkalla. Nyt me leikitään, että meillä on pulkat. Mulla on snowboardi. Ei, puhelin soi. Kivi tulee alas myös. Mitä helvettiä, miksi ajoit sen päältä? Joo, mutta se on ihan mä. Miksi ajoit sen päältä? Se oli luultavasti joku modderi. Miksi mä sain juontaa se oli kattia? Se on semmonen niinku... Kännykkäpeli se nimi, se on niinku semmonen modderi. Se on lyhennetty näin niinku... banaanipeleistä, niin sit se on semmonen. Mäkin on modderi. Joo. Okei. Se on nuori vielä. Ei oo haista paska. Nimen munarilla. Ammussa. Ei pompulla. Anna sille vähän tainuttavaa luotia. Moi. Tuokka ulos. Sinä pompulla. Oh, sä et kerkeä sit karkuun, jos lähet niinkään huonosti. Et sä osu, mut mä oon katsotaan. Mitä vittua? Voi mä otan tuu ulos. No teisatkaa se. Mä pääsin ulos, vittu. Mitä? Älkää koskeko Teemu. Mikään kaupan. Ei saa tällä. Jee! Oi vittu, ai. Mitä helvettiä. Mitä te teette Teemulle? Saatana, kun yritti jatkaa vielä. Yrittivät kiilata mua, niin itse saivat siitä nokkaa ja jatkaa vielä. Joka on hyvin jatkaa Itse yrittää tuu rämmätä koko, no niin. Mä Aramiin liityn. Joo, ei tarvi enää. Tosta tukipartiota. Tuli jo vittu Arttu. Joo, mä oon Arttu vittu, joo Arttu. Ootko kattonut mun YouTube-videota vai? En oo mikään vittu Arttu, Adami on. Vammanen. Joo. Vai. Missä päin mä? Sinulla ei ole tarpeeksi. Haita. Mis härisee? Ei vittu, täällä on kummallakin jotain tuontia. Mitä vittua? Ai saatana, sekin tuli ihan väärällä kaisella. Vittu saatana. Anteeks. Mitä? Sä kuolit. Noni, ei muuta kuin hyvää päivän jatkoa teille. Säkö et kuollu? Kato sun autoa, kato meidän autoa. Juu, onks sä muuten jumala? Joo, mä oon iso jumala. Aha.
syytä. Et sä vittu! Pysähdy siihen, pysähdy siihen, pysähdy siihen! Kuuntele! Kuuntele! Kuuntele, kuuntele! Ei silloin ase, muuten silloin kuuntele, kun mua tultiin hakkaa ilman syytä, no, vittu! Ei se, se ei oikeuta sua silti... Oikeuttaa, kun se on vittu perseilijä vitun autis! Mitä vittua sä teet? Toi hakkas naista no niin, lopeta! Mitä vittua sä teet? Sillä on pistooli. Sillä on täällä on vittu perseilijä tuli hakkaa ilman syytä, vittu. Mä hakkasin sua, koska sä hakkasit naista. Sä hakkasit ekalla sitä lansi, sit naista. Ei jarruttaa rajalle. Kaikki maassa. Joo joo, mennään vaan suoraan. Kalaa roikulla. Oi vittu! Tää on se punainen, tää on se punainen. Täällä juoksee kaksi kaveria karkku. Yksi jäi! Pistää ne vitu händyt ylös! Kädet ylös! Kädet ylös! Noni, kädet ylös! Menkää maahan, kumpikin maahan. Täällä on poliisia ammuttu. Menkää maahan, mene maahan tai mä ammun sua, ymmärräkö saatana? Kuka sen poliisin ampuu? Mene maahan nyt saatana. Laita pois radio, laita radio pois. Laita radio pois. Kuka helvetti sen poliisin on? Ketä sä tönästä mua, niin mä saatan hatun vittuun. Kyllä sä oot lanssia. Oho. Sillä aseella ei varmaan kannata tönästä. Voi vittu. Jees, no. Jos siinä auto on niin, pitässä. Mika ammuttiin sinne autoon. Tuolla makaa, tai seisoo joku. Poliisia kohti ammut. Musta drafteri, musta drafteri lähti China tai tuota Kiinan monumenttia päin tästä. Tässä oli yksi kaveri tarkkuuskiväärin kanssa sai maihin. Laatiko, niin enkö mä saa turpa sitä mitä mä tilaan vittu. Siinä. Vittu mä hakkaan sut ja vittu puukotan sut ja vittu. Me hakataan. Raiskaa sua perseeseen ja vittu nussin sen jälkeen sillä likasella mulkulla saa suuhun vielä saa. Lenkkeilee. Missä? Oi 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 oi. Tuolla vasemman lenkkeen tuo kanali sivun jätkä. Jumalauta. Ulos autosta. Minä oon syytön asia. Saatana ulos. Toikin tappas. Ulos. Ai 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 ai. Toikin tappas mut. Ulos. Vittu minun tappas. Auto. Ulos. Ui ui ui. Hei. Kosola. No. Kosola.
Ei auta, niin meinasitko se tehdä eri... Niin jää toi, meinasitko se tehdä erikseen vielä noita... Noniin, kato. Nyt sattuu vähän et jaksi, et pysty jatkaa, sattuu Z-lihakseen. Noin pieni, 30 oli varmaan vauhtia. Joo, mutta silti sattuu. No vähän sattuu kyllä päähän. Niin, niin. Oi oi, mikä romuralli. Vittu. Ai just sinne! Noi, hyvä just sinne! Kohde kiinni. Oi jumalauta! Äijä saa kyllä mitään, äijä. Veli, onks sä nää mun huudani kuuluu. Älä jaksaa. Hei, mä muistin sun nimen. Sä oot Karpo, saan mun puhelimen takas. Anteeks, kuka mä oon? Noniin, äläpäs mene sen sisälle tai mä tujaan. Eikö sä kuollu? No vittu, miltä näyttää? Tässä aika huonolla hapella on vittu. Ihan just käy, ii saatana, ai ai. Täällä on kuolleena. Laitapa kädet, laittakaa kumpikin nyt kädet ilmaan. Mitä vittua sä osut? Pistä kädet ilmaan. Mitä vittua? Laita kädet ilmaan. Älä nyt liikuja, laita kädet. Kumpikin laittaa kädet ilmaan. Laita kädet ilmaan. Mikä on ongelma? Siis, tää on perusliikenne. Laittakaa kädet ilmaan. Sä et voi tehdä noin. Laittakaa kumpikin kädet ilmaan. Poliisi liikenne pysäytti. Laittakaa kumpikin kädet ilmaan. Mitä vittua? Laittakaa. No niin, tulee ulos autosta. Ammun tätä renkaat, jos lähette sit. Niin, tuu tähän poliisilaitokseen. Tän. Eihän. Pysähdy ja laita ne vitu kädet kattoo. Tuu poliisilaitokseen. Sä et saa tehdä kaikkea. No vittu saa tehdä. Vittu sä olet. No niin, sinä myös händit ilma. Laita kädet ylös. Laita kädet ylös. Eikö vittu ase pelota? Puhdan jo. Tää on perusliikenne pysäytys. Vitu idiootti. Mitä vittua? Eikö sun kuitenkin? Oro. Äijä. Äijä ja ylinopeus. En aja. Aja. Eh. Aja. 130 on mittari. No ei mä ollu. Mä en pidä tässä. Rinnalla, oi herra jumala, älä nyt tuon on lähellä. Enen vittu. Oi. Hei, ihan rauhassa. Poliisi kiilaa. Ei, se oli vahinko. Anteeks. Voin. Oi vittu, mene sinä. Oi. Perkele. Auto. Ole hyvä. Vitun pelle. Mitä vittu? Mitä? Rauhoitu nyt vittu poliisi! Pysähdy siihen niin yhtä lailla. Laita kädet ylös. Pistä kädet ylös. Mitä vittu? Hää? Tahtana aata. Ei jumalauta. Ajakaa ohi. Hyppää ulos autosta. Kaikki maas. Ui, perät. Se vilun ärsyttävä ensihoitaja rupesi vittuille, sit mä löin sitä kerran. No ei se oo oikein. Rupesi... Aatami. Miski, en nähnyt sua äsken. Ja voisitko lopettaa? Laittamisen empiä. Lähdin ihan juuri. Onks toi kova ääninen? Ärsyttävä ääni. Mut onks se kova ääni? Mut missä sä oot? En mä nähny sua missään. Mä näen sun trackerin täällä jossain vitun metrotunneli edes. Äijä on Mikael. Joo, sä oot Mikael täällä. Voi vammanen. Äijä on Mikael, vittu, tiesikkä.
Tein sen, että moi. Hei, on Mikael from GTA Story Mode. Ei sun tarvi mennä niin kauas, että sä puhut radioon, hei. Kuuleeko radio? Kato, mekin voidaan puhu. Radio? Radio kuule. Miks sä puhu? Mikä puhut sinne radioon? Häh? Mitä nyt yrität siinä? Yritätkö sä paeta meitä? Koitatko sä tää Hitmania saada tänne paikalle? No en koita. Vesku GG paikalle. Kuka se semmonen? Se on yksi kaveri. No niin, tuossa on. Vesa. No, hänelläkin on laiton auto. Mitä helvettiä? Kyllä, ei laiton. Ole sivupilkkuja. Ja ikkuna rikki. Eturekisteri kilpeä ja ikkuna särki. Ja mustan lasin. Ai tämä on laiton auto? Kyllä. Mitä helvettiä se tekee sitten autokaupassa, jos se on laiton auto? En tarkoita, että auto kyseessä. Aapele, mä käyn paskalla. Et sä nyt vittu, mä voin vittua. Mene sitten. Vittu nyt. Nyt on sulkea lihas auki. Onko vittii? Hovinarnia. Ai vittu, tuo vittu vammanen! Nohoho! Vittu, kun pitää tahallaan vittu vämmää niin vitusti näitä vittu neekereiden. Ah, on se ekaalta, mulla on sitä pakettia tuli ennen lisää taistelijoita. Voi vittu, kun tää arvaa vittu kääntykö mihinkään. Ei tää. Kaatu sulla vie. Ai vittu. Sinä oot komia. Torpaa kiinni. Joo, ei se ala, hei, ei se aloittaa. Lähetään, hei, lähetään. Me ajaa, me ajaa. Halo. On siellä joku äijä. Veli, kuuloks te? Joo, mä kuulen. No vittu, auttakaa, soittakaa ambulans. Oi oi, mitä sulle on käynyt? Mä menen ostaa röökiä. Toi yks saatana homo ampunut. Miks? Se ei oo kivasti no. Tehty. Ihanko totta, voisko soittaa se ambulanssi? Häh? Toimiks? Mitä sä oot veikko? En mä vittu anna tätä sulle. Eikö no, tonne näin ookkina. Oot sä tän liikaa tota kamaa? Ei sitten, mennään nyt. Ei sitä tarvitse. Mennä auto. No mennä. Hei kaveri. Ei se lähte pois. No ota pois. Anteeksi. Ai. No ei se saa joo. Ota se nyt pois. En mä saa sitä pois. No vittu, onko te ostatte tämmösiä maskeja, jotka vittu vedetään? Äijät hakee China. Äijät vittu nuttaa maskeja. Homma on tässä niin pitkä, että me saadaan se kunnollinen kuva sinne. Onks nää jotain pelaajia? Ei kai sentään. Ei täällä oo ku... Rintsovi ja Bueno meidän lisäksi. Miksu tuu motarille? Mikä on tota se nappu? Oi vittu! Mikä se nappi on, mistä se on? Oi vittu, tää kulkee! Mikä on nappi, mistä aikoja sitten on ollut paljon tossa, mutta ei. Eikö tää tuli tää vittu asiaa ja se meni offroadia vitusti? Mitä vittua konaa? Tää hirveet ja vituttaa. Halleluja. Halleluja. Mitä se vittu tontti onkin? Halleluja. Mä mietin vielä, että pitäisikö laittaa Bibels päälle. Laita vaan. Dance for me. Oh. Baby, oh. Ei se nyt ole ihan väärä biisi sulla.
Vaan dance mokke. Joo. Upper belt. Bujakassa ja valotikut hanuriin, sanoi Adami ja laittoi tikkunsa hanuriin. Mutta onko huomenna pippeli? Oo. Okay. Mone. Se oli ihan vahinko sitten vaan, että ei muistella. Voi, mä en mun pistolinkin käydä hakemaan. Tuu, käy vaan. Mä ottelen tässä. No en mä nyt vielä jaksa. Niin, otetaanko kumpi kuolee eka, oisko? Joo. Okei. Okay. Okei. Okay. Hei, vitu aggressiivinen apina, älä potki sitä. No onks se sua? Moro, mitä sä vieläkin siinä teet? Ai onko mukavat nahkapenkit? On, mukavat. Juu. Mä kävin pistä siitä autosta lämmityksen pois, niin taisi olla vähän vilpakka. Kävit sä mun autossa vai? En! Juu, neekeri. Ui, se oli nainen. Ui, vittu. Se mä mentiin just piikkimattojen läpi. Mitä vittu? Oi, no nyt. Lähellä, niin mä haaran nää helvetin. Morjesta. 3 sekuntia aikaa lähtee helvettiin, jos se rupee tulisee yhtään kertaakaan jostain vitun korvaksesta sen takia, kun sä tuut hääräämään poliisin työtä, kun tässä on selkeästi ryöstö meneillään, niin sä lähdet helvettiin. 3 sekuntia aikaa lähteä. 3 sekuntia aikaa se lähteä. Se aika kuukaudesta näköjään, herra jumala. Ui jumalauta. No, okei, okay, ei kai siinä sitten. Kai sä ymmärrät, että mä näin teidät. Te tulitte siihen auton taakse ennen. Te teitte U-käännöksen, jonka kautta te tulitte sinne toiseen risteykseen ja ajoitte mun ohitse. Kai sä ymmärrät, että mä näin teidät. Ja sitten sä ihmettelet, että siinä on poliisiauto niin kuin keskellä tietä vilkut päällä. Ja siinä on kuitenkin useita poliisiautoja vilkut päällä. Etkö sä niin kuin, onko sulla niin kuin aivoissa yhtään vittu mitään? Oh. Onko sun aivot niin kuin pelkkää tyhjää ilmaa? Hei, joo, ei. Mulla on moottoripyöräkarku. Ai tuota! Ähämi. Rauhoittukaa nyt vittu! Mitä sä jatkat mulle, saatana rage? Haluatko turpaas? Anteeks, mitä? En puhu sulle punaalle! Tää huusi mua ähälä, miksi tää tyy... Mutta ei! Päivää jatkaa kaikille, paitsi vitun lihapullalle! Siis mihin... Anteeks, mitä? Mihin sä puhuu? Paavo ei vattoo! Totta se turpa kiinni. Oo tää turpa kiinni. Onko Paavo? Olet, mennään kohta vankilaan. Mä en tiedä mitä Paavo ja Paavo ei vattaa vavioon ja... Pampu sun perseriin. Paavo! Paavo on tossa aseman edessä, menee hänen luokseen sitten sinne. Ai ja, joo. Älä huuda sen radio. Mitä tää oot vittu? Joo. No niin, laitanut perkele nyt sinne vankilaan. Toi ei ollu oikeesti mun auto. Jota vittu! Heivy, mä vien nyt putkaan, kiitos. Kyllä, sut viedään putkaan. Mulla on vielä asiaa, perhana! Heivy! Poistut nyt siitä tässä. Ohi! Noni, mene! Missä päin? Perkkönö! Mulla on yks kiit, toinen juoksi toiseen suuntaan. Toi ruppes mulle! Toi alkaa hakkaa mua! Et sä ymmärrä vittu! Et sä ymmärrä, toi alkaa hakkaa mua! En tiiä, lähti tonne tota... Vittu, toi ruppes hakkaa mua, vittu paska! Vai? No miksi sä lähetit juoksen karkuun? Vittu mun asia ei tule! Koska toi saatanan kloppi lähti hakkaamaan ja mä hakkasin sen! Mut miksi sä lähet karkuun? Vittu mä en halu jäädä kiinni! Mut ehkä sä oot tehnyt mitään väärin, niin miksi sun pitäis jäädä kiinni? Minä olen! No, minä siellä pysää! Pompula! No? Mulla mä tosiaan ei ole... Siis mitä vittu tää äijäkaan ajoi ihan vitu hiljaa? Sitten yhtäkkiä se auto vaan lähti vittu Harry Potter vittu lentää varppailee eteenpäin. Ei oo tyyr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 y
Mitä vittu venas nyt? Toi... No, ei mikään juttu nyt, hei. Daddy ja noi ei vissi ihan ymmärtänyt, miksi, miten se teet yksikötunnukset.
ne on tehnyt tolleen, no kun ne on nyt P91 ja P92. Ha. Joo, mä vien sut Jumalan luokse. Mitä? Ai joo, no kiitos. Mitä sä tarvit Jumalaa? Mitä vittu, hetkinen. No, tarvisin vaan vähän. Mitä on siellä? Mä oon Jumala. Op. Ei vissiin ymmärtänyt. Mä oon Jumala. Jotenkin niinku samalla tavalla kuin sheriffi. Mä oon Jumala. Mikä sun DC on? Mä oon Miksu. Okei. DC on. Oot sä niinku oikeesti Miksu? Mä sanoin, että mä oon Miksu. Joo, joo, mä oon Miksu. Joo, joo. Tuppa yleisö. Mulla on saappi pyydissä yksi idea. Miksu me yleisöön puhuu senka? Me yleisöön, koska sä sanot yleisöön. No, ei ne mene. No mitä sä tarvit? Mä en nyt kerkeä siihen mulla hommi. Niinku, vittu. Ois vähän niinku, tiiets. Vähän niinku, no mä miten sä nyt sen? Varmasti mene. No sä oot puhunut jostain vitu Discordista, niin anna nyt palaa jo. Niin, että tarvitteko te jumalia enää? Se, niin, se muutti se skinny juttu. Tiedätkö mitä tää kysyy? Tiedätkö mitä tää kysyy multa? Okay, no. Tarvitteko te jumalia enää? Joka osaa hommat ollu hurt ja fusion. Kyllä tarvitaan. Jumala. Mä en saa tätä vittu idiot. Joo, tarvitaan jumalia. Oikeesti. Joo joo. Ihan oikeesti. Mut miksi sä tulit kysyä sitä in-gameissa? Oot sä jotenkin... Ja en ole Miksu, mä vittu trollaan sua, mutta minkä vittu takia... Täällä on järjestyshäiriö. Kysyisit tota in-gameissa. Ootko nyt aivan pässi? No. Kysyin, että on se jumala. Mut ei sit toi sä... juttu, mitä sä kysyt roolipelissä. No, jos sen kaupungissa kyllä voi ihan kysyä sillä ja sitten joku täällä, vastaa. Täällä kyllä jätetään mieluutin. Ja sit sä kysyt no. jotain vittu, että tarvitaanko täällä vähän jumalia? Äijä on ollut vähän no. fusion jumala. Tukkeari. Tukkeari. Siellä on vittu valvoja hakemukset, saatana. Discord. Eipä ollu. Niin on siellä, mut ne ei oo auki. Eli ei tarvita jumalia. Ei tarvita kokeneita, jotka on ollu jollain toisissa kaupunneissa. Kaupunneissa. Hyvä suomen kieli. No se on kaupunni, on meidän juttu. Karpon, Miksun ja mun juttu. Jaa. Ja me ollaan seinällä. Poliisi saman seinällä. Haluatko itse nähdä meidät? No. Mä vittu 14! Kova ääninen, herra jumala oli kova ääninen yksilö. Vittu mä, nyt heittää silmissä. Oi nyt toi... heittää, nytköhän nyt lakkaa. Nyt lakas. No näkö, onko parempi? Ei oo yhtään, lyökkö mua käy. Hei, tiedätkö mitä? Moi. No. Tässä on jumala sulle, tää kaveri halus olla jumala, se sanoo mulle niin. Me täällä... Joku tässä on joku toinen, mä näen pelkästään sut. Okay. Mut tämähän kaveri halus olla jumala. Lyö mun nyt vittu kerran. Ei. Lyö sitä. En nää mitään. Se, koska hän halus olla jumala. Mä näen pelkästään sut. Oota, no niin. Mä vien sen alas. Nyt mä näen sen. Mitä sä näet siis, anteeksi, jumala? Jumala alokas, mitä sä näet? Moi. Täällä alhaalla mä näen sut. Eli nyt näet? Nyt mä näen sut. Ootko sä jumala alokas? Joo, mä oon jumala alokas. Tapahtunut. Otatko nää raudat pois? Näet sä Aattelin nyt? Vaan lyödä sua. Näet sä nyt? Joo. Noniin. Nyt mä näen. Moi, niin tää kaveri halus olla jumala. Tää sanoo, että tarvitaanko täällä jumalia? Jumala. Se tuli kysyä multa, että onks mä jumala? Niin. Tässä on kontio, siinä on oikein Miksu. Moro. Taukka. Mitä täällä nyt? Tää kaveri halus olla jumala ja puhu Discordista ja jumala. Mä sanoin huumekielellä. No juttu. Vittu. Ei, eikö tää on siis 447. Kuuntele ei mitä ole... mä sanon. No kun ei se ole siinä vittu ohjootti. On. Se on tässä. Se on jossain hevon vitussa. Se on tässä. Kato. Se on tässä. Niin, se on tässä. No, äsken se ajoi jossain hevon vitussa yhtäkkiä papnasta. Ei ajanu. Ajoon. Mitä? No niin, niin. Mit? Yli 300 tullaan torille. Oi. Nyt toi se oli on hyvä. Melkoisen kolori.
No ei mua vittuukaan kiinnosta, saatana, koska tää on vittu kaikki vittu väärää paskaa, saatana. Väärää paskaa on ja et oo tehnyt mitään ja yhteiskunnan varoja et oo kuluttanut, kun tässä nyt seistään kaksi poliisia sun takia ja sitten vähän haet uutta puhelinta toimeentulotuella, kun meni vahingossa toi rikki toi sun puhelin. No itsepähän tuossa kaadut kahvit mun puhelimen päälle. Se oli ihan... Se on VDM, tää on suojatie. No vittu, ajan sitten. No niin, oli suojatie, no niin. Mikä vitun kyynel kaasu? Hei, mä kysyks tän tän. Älä nyt. Pystytkö siellä tää luodin kestävä ikkuna-auton sisään tampua? Koitetaan, pystytkö luodin kestävä ikkuna-auton sisään tampua? Kuoliksi? Nostakaa nyt vitun... Vitun vammaa. Onko hito? Mitä vittu sä teet? Mihin sä nyt menee? Halo? Oli hyvä kaupunni, heippa! No ei paljon Kiinasta täällä vittu asua, jos on tommonen vittu vammailu heti alussa. En aio vittu tuu. Mä vissiin olis laskin vielä äänenvaimentimia. No niin, katsotaas Pennan kerrossa yhteen. Tää on Armor Floors 31-40. Laitoinko niitä johonkin? Sä oot sitten kerros 11, sä oot antiterroristi-unitti, koska sä oot noin musta mies. Ne on vissiin jäänyt, ne on jäänyt jostain. Me ollaan kerroksessa 50 Adamin kanssa Gaze Investigation ja kerroksessa 51. kerroksessa 51 on Kontio Administration. Niin Administa päivää kerros. Mitä sä naurat siinä? Tää sammuttiin. Oi sa... Mutka ei ottanut laskua! Mennään perään. Ei! Mennään perään. Lasku puuttuu! Miksi? Et sä mikään ambulanssikuski on. En ookaan, pakko mä täppäin jollain päästä sinne. Ei saatana, anteeksi! Lätä ase alas. Joo, vahinko. Niin. Herran jumala! Käänny ympäri. Noin ei saas tapahtua kyllä. Joo. Ihan millä vaan. Ei saatana, sä ottaa tahta sinne! Laukauksia ammuttu, kaveri otti aseen esi. Mäkin voi ottaa heavy snipa. Lopet. Ei, sori, väärä lihas. Miksi mäkin haluu heavy snipa? Ja mä... Mitä? Miten sä... Mä noclippasin just vittuun tosta äsken. Ei, Kevin. Just kerkesin. Mitä? Ja voit sä ottaa nää pois. No otatko ite pois? Ajakaa vittu päin. Älä uemmä! Ei vittu, miltä tuntuu? Ota rautahysi. Karkuun! Tuu kehari. Kuka haukku kehariks? Poliisilta semmonen kunnianloukkaus, vittu! Pollista hakkuu kehaariksi. Mikä sun kengän numero on? 155. Jaha. Ovi. Vittu, siinä sulle kengän numero, vitu idiootti. Se ei nyt varmaan taida siitä nousta. Siis mitä vittua? Mä tiedän. Kokeilen nousta, mikä logiikka? Mitä käsiä. Lyönkö hää? Ei sakkaa sen lähtis. Ei mennyt ihan kaikki nollekarket, kun nyt saa tällä kertaa. Nolletus tuttana. Vittu oli se huudatte. Taiskaus. Live Jasmin. Mitä kipua? Elähän koske! Ai mitä? Elähän koske, senkin raiskaaja. Raiskaaja Heikkinen. Raiskaaja Heikkinen vauhi. Ei enää vittu! Ai vittu, älä koske! Ai! Lopeta!
miten sen sieltä autosta olit päässyt karkuun? Oi saatana. Jaha! Chillisti niin. Vaan nouset siitä. No ei mitään, mitään. Joo, niin mitä sä pääsit sieltä autosta tuolta, no. Tulin pois vaan. Potkasi jalallisen oven. Ovi on lukossa. Sisälläpäin no, ei ole kahva. Ei kyllä ollut. Sisälläpäin ei ole kahva. Mä potkasin se. Ai jaa, no mä potkasin sua. Itseasiassa kyllähän tuolla on kahva. No ei ole. Kyllähän. No miksi mä näen siellä kahvaa? Katohan tuolla. No niin, muutes, saako no... täällä puhua lihaksista? No mikä lihas? Jalka? Niin, tos... Reisi? No, jumalauta. Saanko mä sanoa F6-lihas? Saanko tällä sanoa niin? Saako? Mikä se on? Niin. Ei mulla on F6-lihas. Mulla on... Mä joku tyyppi puhuu jostain F1-lihasta. Onko joku formula, uusi formulakisa, tiedätkö? Formula-lihas. No en tiedä, mutta F6-lihaksista mä ainakin pystyin katsoa silloin, kun mä olin se agentti, niin kaikkea pystyin tutkia, ottaa rautoihin raahata ja näin. Vai oliko se seiskasta? En muista niin, että siinä olisi todistettu. Seiska. Onko se näppäimistö siellä taskussa? Mikä näppäimistö? Mä sanon vaan seiska. Niin, en mä missään vastaan, että se on näppäimistö. F6 ja 7, nehän on näppäimistössä. No, on ne siinäkin. Mutta missä muualla on F6? No mun lihasmuisti, kato. Mä aina merkinnyt mun kaikki lihakset. Okei. Okay. No kun mä kävelen eteen, niin mullakin on, kato, lihasmuisti, mun on tupla V. Joo, sulla on vähän purkkaa myös. Joo. Ei sit, muuta. Sit kompastuin ja sit ootas mä haen sen RP-sanaston ihan kokonaan. Oi, sori, väärä sana. Haen ton asiasanaston nyt tuolta, okei? Okay. Joo. Oota hetki. Pikkuset power gameit vedit tossa yhdessä vaiheessa, mutta ihan sama. Olet tehokuljetus saapuu.